Tämä punainen BMW 120 Coupé on sellainen auto, joka kertoo tarinaa. Näet sen heti. M-Style etupuskuri, Angelaise ajovalot, sporttipenkit. Omistaja on rakastanut tätä autoa oikeasti. 2-litrainen diesel, 177 hevosvoimaa ja se liikkuu kuin pitäisi. Vuodelta 2008 251 000 kilometriä, mutta katsoo mitä on tehty. Jarrut uusittu, taka-akselistokin kunnossa, öljyt vaihdettu. Audison äänentoisto 10 subwooferilla tekee ajamisesta elämyksen. Hinta 9 000 €, noin 165 € kuukaudessa. Helsingissä nettiautolla. Muista, ennen kuin ostat minkä tahansa käytetyn auton, kannattaa tarkistaa historia. Piilossa olevat vauriot tai petetty paikkakilometrit maksaa kalliiksi. Linkissä profiilissa löydät keinon tarkistaa jokaisen auton historia. Saat 20% alennuksen. Se on viisas siirto. Jos myyt autoa, meillä on ilmainen videopalvelu sinulle. Lisätiedot kuvauksen kautta.